akustinen traktoriistuin? Kertoisitko, mikä se on? Fysiakustinen traktoriistuin on istuin, jossa matalataajuisella äänivärähtelyllä aktivoidaan muun muassa verenkiertoa ja hermostoa. Tämä on yhteistyöprojekti Luonnonvarakeskuksen kanssa, prototyyppi tällä hetkellä. Mihin tämä fysioakustisen istuimen hyöty perustuu? Suurin yksittäinen työkyvyttömyyden syy esimerkiksi maatalousyrittäjillä on juuri tämä tuki- ja liikuntaelin sairaudet ja selkä-, iska-, hartia-ongelmat viljelijöillä. Ja sitten tietysti traktorilla istuminen 80 tuntia päivässä on semmoinen, että jumittaa selkää. Niin tämän fysioakustisen menetelmän avulla, jossa äänihuulet läpäisee lihakset ja hoitaa niitä siellä, niin sillä pystytään ehkäisemään näitä tuki- ja liikuntaelin sairauksia Suomessa. Onko tästä jotain tutkimusta tai...? Meillä on tehty nyt pilottihanke tässä tuolla Luonnonvarakeskuksessa yhteistyössä Finnish Wellbeing Centerin kanssa. Tällainen pilottihanke on nyt tehty yhteistyössä. Moi! Mitäs Moi. Teillä on täällä esillä? Hei! Me ollaan täällä F-hallissa ja meillä on täällä esillä itävaltalaisen KVB:n pienpolttokattila. Minkäs takia näitä kannattaisi tulla katsomaan? No meillä on markkinoiden pienipäästöisimmät pienpolttokattilat, jos sulla on polttoaineen hake, pelletti tai klapi.